Kolmannen lähdön toisen Toto 65 kohteen Isokengän starttiin runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään ja supersuosikki 2 Bradley Velue hakee kärkipaikan. 1 Daniel Palema sen kantaan. Kolmanteen sisälle 3 Liike di Poggio. Ollaan ensimmäisessä kaarteessa. 4 Antonio Duo toista rataa ensimmäisenä pakittaa kuitenkin takajoukkoihin. 5 Day Cruise, 4 sisällä, 5 sisällä 6 Orlando Croft ja tämän rinnalla 4 Antonio Duo. Kaarrutaan etusuoralle toisessa Toto 65 kohteessa ja 96% Toto 65 pelissä rastettu 2 Bradley Velue avaa puolikkaan 13,5. Kevyen näköisesti mennään ihan hyvää vauhtia, 2 kierrosta matkaa maaliin, 1 Daniel Palemaan johtavan takana, 3 Liike di Poggio 3 sisällä, 5 Day Cruise 4 sisällä, 6 Orlando Croft 5 sisällä ja porukan päättää 4 Antonio Duo. 2 Bradley Velue jatkaa kärkipaikalla. Se siis valmistautuu tässäkin kilpailussa. Edit loppettiin 1,5 viikon päästä. On 1700 metriä matkaa maalin, 1 Daniel Palema seuraa edelleen johtavaa, 3 Liike di Poggio 3 sisällä, 4 sisällä, 5 Day Cruise, sitten Orlando Croft ja 4 Antonio Duo tulevat seuraavina ja 1000 metriä mennään aikaan 16.018 mentiin toinen puolikas, eli vauhti rauhoittui ja 1,5 kierrosta matkaa maaliin. 2 Bradley Velue jatkaa kärkipaikalla. Sitä seuraa 1 Daniel Palema. 3 Liike di Poggio on 3 sisällä ja nyt vauhti näyttäisi hieman jälleen kiristyvän. 5 Day Cruise on 4 sisällä ja jonossa mennään sopuisasti. 6 Orlando Croft ja 4 Antonio Duo tulevat sisärataa seuraavina. Ollaan kartumassa etusuoralle ja 2 Bradley Velue vie katrastaan, sen takana jatkaa 1 Daniel Palema, 3 sisällä 3 Liike di Poggio ja ollaan hetken kuluttua valmiita lähtemään viimeiselle kierrokselle. Vauhti on ihan hyvää silmin nähden ja 2 Bradley Velue lähtee nyt viimeiselle kerrokselle. 1 Daniel Palema seuraa, sitten 3 Liike di Poggio, 5 Day Cruise, 6 Orlando Croft, 4 Antonio Duo ja jonossa mennään edelleen. Ollaan tallikaarteessa 800 metriä matkaa maaliin. Nyt alkaa Brady saada menolupaa Korvenojalta, kun kaarutaan viimeistä kertaa takasuoralle. Sen kannalla pysyy 1 Daniel Palema, sitten 3 Liike di Poggio, 5 Day Cruise. Hieman alkaa rakoja tulla, kun ollaan viimeistä kertaa takaisin 2 Bradley lyö kaasua pohjaan. Toinen 1000 se ravataan aikaan 12,5. Mentiinpä reipasta toinen tonni. 14 menty 2 kerrosta ja lähdetään viimeiselle 500 metrille ja 2 Bradley Velue on tehnyt 20 metriä saman tien eroa numeron 1 Daniel Palema. 3 Liike di Poggio on sen takana kolmantena, sitten 6 Orlando Croft, 5 Day Cruise, mutta 2 Bradley Velue on karannut muilta maisemiin. Kevyen näköisesti tuo riskistynyt ori kaartuu loppusuoralle. Tuomas Korvenoja antaa menolupaa. Eroa tulee muihin. Tulee metriltä. Ollaanko innossa kohti Elit loppettiin. 2 Bradley Velue on murskaava tänään. Johtaa 340 metrillä, kun on 50 metriä matkaa maaliin. Hyvin kirii numero 3 Liike di Poggio. Se kirii kakkoseksi, mutta ykköseksi 2 Bradley Velue. Viimeiset 500 metriä 12.0. Bradley Velue 13.4. Tuomas Korvenoja, oliko sulla jonkunlainen tietynlainen ajatus, että minkälainen startti tähän alle pitää ajaa ennen Elit Loppetia? No joo, kyllä oli tarkoitus, että se saa tehdä ihan kunnon päivätyön ja sitten toi viimeinen 1000 saa vähän niin kuin, että kuitenkin joutuu jonkin verran väsymään, että eihän se on pakko, että se saa niin kuin itsestään vähän niin kuin taas puhallettua
irti, että olisi sitten oikein herkkä ja tapissaan sitten ensi seuraavan viikonloppuna. No se tuli 10-8 viimeisen ringin. Onko se väsynyt? No varmaan, toivottavasti jonkin verran väsynyt, ei sitten ikään ihan pohjattua korvat kiinni eikä ollut ketään lähimainkaan, niin kyllä tämä aika hyvä tsemppaaja on. Että fyysinen puoli on kyllä ihan okei, nyt tässä vaan pitää sitten herkistellä poikaa ja pitää hyvänä, että oltaisiin oikein sitten iskussa, että tässä on vielä kuitenkin 11 päivää siihen sunnuntaihin, niin että tämä oli niin kuin erittäin tarpeellinen ja hyvä paikka, ja tämä tuli tämä kilpailu. Oliko se tänään käteen jotenkin eri tuntunen kuin näissä kauden ensimmäisissä kilpailuissa? No joo, ei. Tämä nyt oli, nyt sai tehdä sen normaali juoksu. Tämä oli vasta mulla 3. startti tälle vuodelle ja Seinäjoki oli se oma juttunsa ja Finlandia oli myöskin oma juttunsa taka-ajettiin, että nyt tässä päästiin vähän niin kuin taas normaali kuvioihin Bradin kanssa, eli keulaa ja kyllä se tuntuu tosi vahvalta tämä hevonen. Siinä on tullut jotenkin sitä raakaa voimaa lisää viime vuoteen. Kerro, mitä tämä 11 päivää sisältää ennen Elite Loppetia. No kyllä me nyt pidetään se aika hyvin liikkeessä, että tässä nyt seuraat 4 päivää, vaan joka toinen päivä kevyttä hölkkää. Ja katsotaan ensi viikolla vähän, että tässä on vähän ehkä vielä improvisoidaan jotain, tässä pitää lyötä lukkoa, mutta vähän fiilisten, hevosen fiilikseen ja oman mukaan, että sillä tavalla mennään. Hyvä juttu, onneksi olkoon ja pitäkää Suomen lippu korkealla, hakekaa voitto koti. Koitetaan. Toivottavasti on kaikki hyviä. Rata-arvontahan on tosi ratkaiseva, mutta mitä me turhaan murehditaan? Sinne mennään ja koitetaan paras. Hyvä yleisö, Brad de Veluve, Tuomas Korvenoja. Tototulos lähtö 3 voittaja, kerroin 101, sijakertoimet 104 ja 177. Kaksari 476, vaihto 21 217 euroa ja 50 senttiä. 2 Brad de Veluve voitti toisen Toto 65 kohteen, kerroin 101, peliprosentti 96,08, arvo euro 70 senttiä.